Hyvää maanantai-iltaa vaan kaikille. Jotkut ehkä on vähän ihmetellytkin, kun ei sitä video on paukkunut, mutta onhan sitä paukkunut ja mulla on tossa pari projektia, mitkä on kesken totani silleen, että mulla on ollut vähän ongelmia sen editoinnin kanssa. Mä en oikein saanut sitä editointihommaa toimii. Liian isoja tiedostoja tai muuta tästä liian, kun mä oikein liian korkealla laadulla ladata niitä. Niin. Kyllä mulla sieltä videoita on tulossa. Ja huomenna aamulla varmaan tulee tien päältä taas, kun mulla on työkeikka, niin nyt varmaan huomenna taas, mä otan kaikki kamerat mukaan huomenna. Kumminkin sen verran matkaa, että otan kaikki kamerat mukaan. Joo. Oli ihan kuuma viikonloppu, ei voi muuta sanoa. Kyllä oli sen verran kuumotti vielä lauantai sunnuntai välisenäkin yönä kuumotti niin, että ei ollut mitään asiaa nukkuu. Ja niin kuin jollain tuli kepillä tuolta niskasta ja selästä, niin ihan älytön kuu. Silloin kun piti mennä nukkumaan, niin en tiedä, tuliko se sitten se aikaisemmin ollut, että ilman paitaa oli mökillä, niin siinä tuli, no joo, mökillä tuli painettuista trapperivideo. Yksi frisbee golf video tuli tuossa painettua kasaan, että voi olla nyt, kun on tämmönen kesäaika, niin en mä aina edes tota, niin sit viitti, kun ei tota silloin tällöin, koska mulla on se tavoite sitten on jo mennyt reilusti rikki, kun se on se 500 video vuodessa, ja nythän mä oon tehnyt jo tälle toiselle vuodelle. Mulla on joku yli 1050 videoa nyt tehtynä tänne, että mä nyt yritän sitten alkaa enemmän tota, mä viitin tuolla kännykällä. Tää nyt oli tämmönen, kun mä joudun lähteä kauppaan vielä tossa hakemaan. Mä ajattelin tehdä pannukakkuun. Pannareja, kuningatar hilloo siihen, niin kyllä jollekin maistuu batteri siellä. Joo, pannaria siihen, joo, täytyy nyt yrittää nukkua, onneksi on vähän viileempää, niin aamulla on taas niin aikainen nousu, että pakko lähteä tien päälle. Tien päälle taas aikaisin aamulla. Joo. Mä tein tästä vaan tämmösen pienen katselmuksen. Tää tota niin kauppa-aikista. Mä oisin voinut lähteä tohon toiseen kauppaan kävelle, mutta en mä viittinyt mennä sinne. Mä tulin tänne tuttuu kauppaa, vaikka se on sama firman kauppa, mutta ne on ne hinnat on jotenkin niin jöberit siellä, että en mä viitti. Ei voi halvemmaksi, vaikka ajais tälle autolla, niin tää tulee halvemmaksi. Mutta joo, ei se. Tänään ollaan editoitu aika paljon videoita, että se mutta koneella ollaan oltu ja tosissaan, jos yhtään kiinnostaa ne kepparivideot, niin kannattaa katsoa sieltä. Meinaan sinne on painettu kepparivideo sinne toiselle kanavalle. Ja sitten tuota rapperikanava tietysti. Katsotaan nyt se vuolo, että me tän illan aikana vielä viimeistään huomenna, niin painan sit pari tota ne
pidempää blokkista kasaan. Täytyy nyt katsoa, että miten mä kerkin, mutta... Joo. No nyt taas tämmönen homma ja tämmönen ilta, että... Ja kohti juhannustahan mennään. Ei muuta kuin oikein mahtavaa viikon alkua kaikille. Se on moro.